meni lupaamaan, että lähdetään kotarilla käymään Pariisissa, ja se lupaus täytyy pitää, mutta pyörä on vielä Rooman kunnossa niin sanotusti, eli siihen on tulos uutta katesarjaa, teippisarjaa ja renkulisarjaa, eli yksi tämän sarjan monista rakkaista yhteistyökumppaneista, iso kiitos tohon suuntaan totta kai, eli jussinmäki.net, tai toisin sanoen moto-jussinmäki. Mä laitan video alapuolelle linkin, niin löydätte sinne heidän verkkokauppaan, ja he on tämän sarjan virallinen rengassponsori. Täältä tuli Dunlopin uutta gummia, eli tällä hetkellä Dunlopilla on mahtava tarjous, eli cashback-tarjous. Eli silloin kun ostat tietyt kampanjan kuuluvat renkaat sarjana, eli eturenkaan plus takarenkaan, niin voit hakea sitten rahaa takaisin. Kirjaimellisesti cashback, hieno sana englanniksi, saat rahaa takaisin. Mä laitan lisätietoa tuohon videon alapuolelle, eli nyt kannattaa tosiaan Moto Jussinmäeltä lähteä tilaamaan Dunloppia, jos sulla omassa moottoripyörässä on tällä hetkellä vähän vajavaiset renkaat, niin nyt ennen kuin se kesä kunnolla koittaa, niin renkulia kondikseja. Mitä tässä nyt seuraavaksi tehdään? Kotarista tarvii napata pyörä pois, sen jälkeen unboxataan toi paketti, hetetään uutta gummia sinne alle, katsotaan, että alustassa on muuten kaikki kondiksessa, ja sen jälkeen tarvii alkaa pikkuhiljaa repimään sieltä katesarjaa irti, että sitten kun uudet tarrat saapuu, niin siinä olisi uusi toi katesarja jo paikallaan, niin se olisi helppo nopeeta sitten tarrottaa ja näin. Mulla ei ihan liikaa aikaa, koska kaiken näköistä hommaa tässä on, ja reissu lähenee kovaa kyytiä, niin pidemmittä puhetta ryhdytään hommiin. Ja eikös täällä YouTubessa aina toimi semmoinen kikka, että jotenkin kun sormiin vähän pyöritellään ja napsautetaan, niin sit saa taikoja tapahtumaan, eli toimisiko se vaikka näin? Noi, ja siinähän se sitten onkin, ja mopokin on kallellaan. Ja sama käsittely totta kai takapyörällekin, ootteko valmiita? Ja sitten näin helposti, näin ikään homma hoituu. Toivottavasti se pysyy siinä vielä pystyssä. Ja seuraavaksi tarvii nyt rengaskone vielä valmistella tätä operaatiota varten, eli tänne tarvii laittaa nämä adapterit, että saadaan prättävanne kiinni. Ja nyt sitten napataan renkulia täältä, ja muistakaa sitten tosiaan, kun rengashommia tehdään, niin käyttäkää kuulosuojaimia. Niin on vanhoilla päivillä sitä mukavampi olla, kun on kuulo vielä tallessa. Näistä aika monen suhina yleensä lähtee, kun aletaan ottaa ilmoja pihalle tuolta Vanteesta. Kiva lähtee renkulia availee, ja mä tosiaan jätän tuohon videon alapuolelle linkin, mistä päästä sinne Moto Jussinmäen verkkokauppaan. Eli siellä on vielä jonkin aikaa, mä en ole ihan varma mikä päivä tää video tulee pihalle, mutta pitäisi olla vielä voimassa toi Dunlopin cashback-kampanja, eli alun perin mä meinasin Micheliniä, mutta nyt Dunlopilla kun on niin kova se kamppis, niin tää on varmasti ihan hyvä vaihtoehto, ja nyt kun lähdetään oikeesti vähän reissun päälle testailemaan, että miltä toi renkuli tuntuu, niin saa ihan semmoista ensiluokkaista niin kun fiilistelyä, että mitenkä toimii Dunlopin renkaat tuollaisessa matka-ajossa ja supermotossa. Eli eturenkaaksi tuli Dunlopin Sportmax GPR 300, ja tää on 120/70 ja 17. Vähän heikosti näkyy ehkä kameralle, mutta on 160/60 ja 17. Eli takarenkaaksi mä oon todennut, että 160 on justiinsa paras tähän kotariin, niin mahtuu hyvin pyörimään. Yhteistyötä on mukava tehdä vuodesta toiseen samoja firmojen kanssa, eli Jussinmäki netin kanssa on tehty noita lisävalojuttuja, eli he on tunnettu ehdottomasti siitä niin kuin lisävalopuolesta, mutta heitä löytyy myös mototuotteita useita kymmeniä tuhansia, ja täältä löytyy kaiken näköistä. Laittako ne mulle poppyä? Ei oikeesti. Kaiken näköistä. Ne meinaa keksi tänne kaiken näköistä siistiä ja spesiaalia tarroja. Niitä tarvii totta kai olla. Ja ai että, tää on kyllä makee. Eli siis sain testikäyttöön tämmösen niin kuin ladattavan otsalampun. Mä voin jättää tähänkin linkin video alapuolelle. Meinaan noissa autohommissa varsinkin erittäin hyvä juttu. Ja täältä näemmä pussukas löytyy justiinsa toi poppy. Se on makee, menee autoon. Mutta sitten on engine treatment, eli siis X1R. Makeeta päästä testailemaan. Pistäkää vaikka kommenttiin, niin tehdäänkö tosta sitten ihan omaa videota. Eli täältä vaan kunnolla rasvataan tää rengas, niin nousee Vanteelle eikä nappaa mistään kiinni. Tuolla on nuoli ja se menee just näin toisinpäin. Katsotaan menisikö tää tänne ihan vaan paikalla. Noin. Nyt se menee, kun laittaa tänne tän avustimen. Molemmat renkaat on nyt saatu onnistuneesti Vanteelle. Erittäin jees päästä testailemaan Dunloppia. Seuraavaksi tehdään taas vähän tubettajan taikoja niin sanotusti ja tajotaan pyörät sinne kiinni, niin päästään katessaiden kimppuun eli NYT. Ja noin ikään saatiin sinne mototalle
kyllä kelpaa uusilla tuoreilla renkailla lähteä nyt kokeilemaan. Mun mielestä on hauska kokeilu, että on eri rengasmerkki kuin yleensä. Ja tarraa väärinpäin. Meidän piti kahteen kertaan tarkistaa, että onhan pyörimissuunnat oikein. Eli kyllä ne on. Renkaat on nyt mintissä. Ja täältä löytyisi nyt sitten muovia tähän kotariin. Eli mä en halua vanhaa katesarjaa käyttää, vaan siitä syystä, että mun mielestä tääkin on legendaarinen sarja, niin mieluummin mä laitan sen joku päivä vaikka hallin seinälle muistoksi. Eli esimerkiksi tuollahan on sivukatteessa nimmarit vielä tai noin nimimerkit supportitarrojen ostajilta sieltä parin vuoden takaa. Ja muutenkin tää on legendaarinen sarja, siellä on vanhat tarrat ja muut. Mutta nyt tähän uuteen sarjaan niin tulee vähän vaihtelua. Eli eteen tulee mustat katteet ja taakse valkoiset, eli kaverin katteet niin. Eli tää Suomen Minteen 500 KTM, niin hänellä on edessä valkoiset ja takana mustat katteet ja mulla on sitten niin kuin päinvastoin. Niin täytyisi noin tänään heittää kiinni. Ja teippisarja lähti vasta just postiin, niin mun täytyy viedä tää mopo huoltoon tuonne Bike Doctorille nyt varmaan niin kuin ennen reissua, tai siis pitääkin viedä, ja justiinsa varmaan lähtöpäivän aamuna päästään vasta teippaamaan tää peli. Mutta seuraavaksi katteet irti ja katsotaan mitä keksitään. Tätä varmaan tarvii penkki ottaa ensimmäisenä irti, mulla ei ole mitään muistikuvaa, että koska mä olisin viimeksi tän irrottanut, ja taas mä tän irrotan. Täällä on vähän jumissa tää pultti, ei ole hetkeä irrotettu, noin. Eli penkin pitäisi lähteä täältä näin. En tiedä uskallanko katsoa edes, että missä kunnossa on ilman suodatin. Okei, se on ton näköinen. Ei ole kovin freesi, mutta no niin, työkalut lentelee. Mä sanon sitä joka kerta sitä samaa ja sanon kyllä taas jälleen kerran. Eli kyllä mä tykkään kotarin kanssa niin kuin tehdä hommia, koska tää on niin helppo pyörä oikeasti purkaa ja nopea, koska kilpaa pyörä, niin täytyy pystyä purkamaan ja remppaamaan. Ja katteekin nämä lentelee. Mulle moni sanoo, että hommaat tähän ne karbonit, mutta kun en mä millään viittis, että tuo reissun päälläkin kun on, niin se on mun mielestä mukavaa, että näkee paljonko polttoainetta on, kun sit pystyy oikeasti arvioimaan, että jos polttoainevalo syttyy, että kuinka pitkälle pystyy vielä ajelemaan. Vähän sinänsä surullista, että nämä on 2 vuotta nämä muovit ollut kiinni tässä. Kattokaa paljonko tänne on jäänyt tätä kumipurua ja muuta, mutta näiden katteiden aika on nyt ohi ja mä vähän pahimpia putsailen tosta ja sitten täytyy alkaa niputtaa. Täytyy varmaan tännekin vähän suurentaa katteesta tätä reikää, että saa sitten, tai sinne uuteen lippaan, että saa sitten noin piuhat tonne takavalolla ja muuten, mutta alkaa olemaan. Täältä löytyykin sitten uudet katteet, eli tosiaan vähän erilaista teemaa haetaan tällä kertaa, eli teippisarjan tulee eteen mustaa ja taakse valkoista, eli kipinkapin lähdetään niputtamaan vaan nyt tätä pyörää, tätä kerkee huomenna sitten sinne Bike Doctorille remonttiin huoltoon, ja sitten päästään pikkuhiljaa hyvillä mielin kohti sitä reissua sitten. Nyt on kotari saanut uudet vaatteet päälle. Vähän unohtu kuvata toi, tuossa kävi kaveri itse asiassa Motormans 2 vaihtamassa renkulia tuossa taustalla, mutta samalla tavalla kun ne irrotettiinkin, niin päivästäisessä järjestyksessä ne kasattiin paikalleen. Pyörä on tällä hetkellä vähän tyhmän näköinen, vähän alastoman näköinen. Tarrasarja on tällä hetkellä tulossa ja sitä tarvii vielä hetki odotella, niin se saadaan sitten kondikseen. Eli tästä tulee erittäin siistin näköinen tästä pyörästä ja vähän tiettäkö vaihtelua tähän vehkeeseen, niin on hyvä. Ja pallovilkut totta kai, uusi rekisterikilpi paikallaan. Alakauttaisella peileillä lähdetään matkaan, ei laiteta niitä alkuperäisiä mikkihiiripeilejä, niitä ei tarvii. Ja pyörä on nyt sitten mun osalta siinä kunnossa, että enempää mä en voi sille tehdä. Ei se lähtee nyt sitten Tampereen Lialahteen huoltoon ja sieltä lähdetään sitten reissuun. Ja ennen kuin lähdetään sen reissuun, niin haetaan tämä pyörä sieltä ja ajetaan tämä kyllä koti jo. Mutta täytyy se kotipiassa sitten vielä tarrottaa, laittaa teippisarja siihen päälle. Meinaan se on sitten toivottavasti paris päivässä nyt perillä. Tämä vappu vähän tässä sotkee, että vähän viime tinkaan meni, mutta se on kukaan välillä tällaista näiden vehkeiden kanssa. Mutta kyllä tästä hyvä tulee. Eli kiitos Moto Jussimäki noista renkaista ja erittäin hyvä kampanja on heillä vielä käynnissä. Tsekkaa videon alapuolelta linkki, eli noin Dunlopin valittuihin renkaisiin niin saa cashback-kampanja, eli ostat etusen sekä takarenkaan samaan aikaan, niin saat rahaa takaisin. Ja kiitos tässä vaiheessa jo tarrasarjat.fi siitä tulevasta tarrasarjasta, ja ketä kaikkea muita yhteistyökumppaneita tässä onkaan, niin heidät mä tuun esittelemään tässä vielä sarjan aikana, eli paljon on mahtavia firmoja lähtemässä mukaan tuonne Pariisiin. Iso kiitos siitä, ja palaillaan tässä asiaa heti, kun homma vähän etenee. Ja ai niin, näitä Pariisin roadtrippi supportitarroja, näitä voi ostaa osoitteesta juhiksentarrakauppa.fi. Linkki on myös video alapuolella. Osta tarra ja tue yksityishenkilönä tätä reissua. Ei mulla muuta, palata asiaan. Se on moro.